Joo. Tuo Bundesliga Team of the Season on nyt väkeissä. Ja siellä on 15 väkkeä. Mitä tuossa niin jotkut on saanut vielä niinku PPL Team of the Season pelaajia näistä väkeistä. Sille, että EA on kyllä hyvin sotkenut näiden kanssa, että siellä olisi niinku kumpikin Team of the Season vielä käynyt. Se Pedro 85 ja David Luiz. Ei muuten itse asiassa pahaa ole, mutta emme tuosta kyllä rahoja takaisin saatu, että... Mutta niin, nää 15 kompakit ei oikeastaan oo. Ne 50 kompakit, mitkä oli silloin nyt toissa päivänä, just niinku ton PPL Team of the Seasonin loppuviikon lopusta, niin ne oli ihan hyviä, niistä mä sain sen Lalanan. Sitten, oh! Eikö... hetkinen. Tämä just. Cuadrado oli viime viikon Team of the Weekissä. Seuraava 15 comebacki. Tosiaan säästän nuo FIFA points, jos tulee niitä... Palotelli! Näitä... Mitä mä olin pyörällä? Tulee niitä... Kaikki... All player ja sitten all rare packia, jos tulee. Mä mieluummin niihin säästän FIFA points. Järkevää! Ei! Altin top informi ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Tuokin oli viime viikon Team of the Weekissä. Huomana ei ainakaan ollut mikään hyvä tehonen se pelaaja, jos on tullut. On mä ehkä se, jos on tullut, niin se on ollut joku huonommasta päästä. Niin. Moneskohan päkki tän oli? Mutta kumminkin. Nyt! Ei! Nyt lopetat. Kolmas informi nyt näistä 15 kompäkeistä. Ne kaikki on ollut viime viikon Team of the Weekistä. Mä siis avaan nyt, kello on 8:30 keskiviikkona. Mä avaan näitä päkkejä. Nyt on pitänyt tulla uusi Team of the Week ja Bundesliigan Team of the Season niinku. Mä saan viime viikon Team of the Week pelaajia. Mä en vieläkään tajua sitä. Niin viimeinen päkki lähtee nyt. Miten me saadaan viimeisestä 15 kon Team of the Season päkistä? Siis oikeesti. Miksi ne ei voi tehdä näitä kunnolla? Oshoa, okei. Krauts, Montero, joku Senders. Mutta niin, no se oli sellainen se viimeinen päkki. Saatiin kaksi Cuadrado informia ja sitten se Altin top inform. Siis ei huono. Ei huono muuten. Kolme informia. Joo. Se oli sellainen pack opening tällä kertaa. Puhutettiin 150,000 coinsia packeihin. Saatiin kolme informia, niistä kaksi Cuadradoa ja yksi oli Altin top. Mutta joo. Tykätkää vaikka videosta näiden viime viikon Team of the Week -pelaajien takia. Tai sitten sen takia, koska EA on ihan sikin sokiin laittanut servusa ja kaikki jutut nyt. Ja en mä tiedä, jonkun takia vaan. Tykätkää jos tykkäätte ja lisätkää suosikkeihin. Moro.